vain selkä seinääkään vasten, mutta sisulla he murtautuvat ulos. Flow-taistelussa annetaan tilaa laajalle kaarille ja näyttävyydelle. Taksi on hieman rauhallisempi, mutta loppuun asti mennään komennolla kuolemaan saakkaan. Ja nyt näemme, miten tämä taistelu ratkeaa. Kalli Vitsusima haastaa Pikku Jaakkoa. Veljekset ottavat mittaa toisistaan. Erik ja Freidis ovat kaataneet yhden. Sigrid Äkäinen on kaatanut suuren Björnin. Rautakouru taistelee Eigil Väkevää vastaan. Sigrid on haavoittunut. Eigil Väkevä kaatuu Rautakourun alle, vaan näyttää Arkin heittelee viimeisen henkäyksensä. Hyvä yleisö, Jarli Kaarti vei lopulta voiton tällä soraisella kentällä näiden varjoisten tammien alla. Mutta nyt tehdään aikaa juhlia. Freidiksen täytyy viedä viesti isänsä pitkään majaan. Rosvojoukko on lyöty, mutta lähistöllä saattaa olla vielä uusia. Ryövärit jäävät kylminä tantereille makaamaan. Mutta toisin kuin saakoissa, Karavidinsusien taistelijat eivät kuten esikuvansa jää Valhallan saleihin. He pääsevät sieltä takaisin paluulipulla. Taistelijat voitte nousta ylös. Ja hurrataan tähän kaikille taistelijoille. Niin kaartille kuin ryöväreillekin. Ja nyt taistelijat form two lines, ryövärit tälle sivulle, kaarti tälle sivulle. Arvon yleisö, jos teillä ei äsken ollut kamerat hollilla ja näppikäsi valmiina, niin nyt on viimeistään se aika. Näin hyvä yleisö. Karavidinsusien taistelumäärys päättyy. Minä ja taistelijat kiitämme teitä. On kunnia päästä Pohjanmaan Akeuksilta, Lakeuksilta ja Aroilta tänne kauniiseen Kemiönsaareen esiintymään juuri teille. Ja älkää karatko mihinkään. Meidän taistelijamme tulevat köysien ääreen esittelemään varusteitaan. Voitte tulla katsomaan, kokeilemaan, kysymään ja vastaavat mielellään. Kiitos hyvä yleisö!